suositeltu vain hyville pahoille ja rumille perseille. Jihaa. Maksamalla vain 5 € kuussa näkistä, kuinka paska meidän liittymämme on. Oi. Oi, oi. Oh. Oi, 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 oi. Oi. Hei. Tuoppa lisää vielä omena piirakaa. Tää on nyt täydellisyyttä. Ehkä mä unohtaisin jotain. Hei moi! Hei McCree, sä unohdit maksaa! McCree! Äiti! Hernia! Mun sormeni osoittaa! Jesse McCree. Olet näemmä jatkanut poltteluun. Naisen ääni kuuluu olla kaunis ja... En kuule. Mitä? En kuule sinua. Tule lähemmäksi. Onks tää parempi? Joo. Tulitko estämään meitä? Me olemme pahamainen hiiri. Kopla. Siksi paikalle lähetettiin kissa. Gurmiau. Okei, miten helvetin saa toi komea? Koet sä sipelis on noin komea? Hans on kanssa tullut hengailtua. Hän pitää huolta naamastaan ja perseestään. Pitää huolta perseestään! Joo, ymmärretty. Jos haluat likaista peliä, niin minä näytän kunniakaan. Oh, väärä paikka. Jännittää niin paljon toi öljyä pyllys. Varo herra Destiny, mutta älä minun ammu! Älä! Erniällä lakaa! Nyt pitää olla tarkkana kuin porkkana. Meta paskaa! Klik! Klik. Alguien puede revertir esto. Vittu väärä tikku. No jos nyt. Se on moi kuispanee. Suomen kieli se olla pitää. Mitä tapahtuu? Pyllyä kutitti liian syvältä. Ja ootas. Pahittelut tuosta. Mutta tää traileri vihjaisi sitä, että sä olisit uusi hahmo siihen peliin. En mä tiedä kyllä muuta. Moikka. Spoiler. Entäs minä? Listaa. Oh yeah, kaikki meni niin kuin piti. Olisiko sun sen leivän lisäksi vähän omenapiirakkaa? Hoverwatch täällä leijaillaan. Uii. Minä olen Ville Lännen homo.